Mikä mahtaa olla tämän iloisen päivänvieton syy? Sä ajoit tuon peräkärryn perässä. Niin. Niin sä ajoit ihan liian lähellä. Ah, okei. Okay. Mä mittasin aikaa sulle, niin sä olit noin puoleen sekkaan päässä sitä. Eli puoli sekkoa meni. Jos sä olis lyönyt liinat kiinni. Niin mä olis vetänyt perää todennäköisesti. Jarrutusmatka olis ollut liian lyhyt. Joo, kyllä. Kun yleensä keskimäärin menee sekunti ennen kuin kerkee mitään tekee. Joo. Niin sä olis jo ollut siinä. Joo. Ota ajokortti, rekisteröit ja suu tohon pyörään. Joo, otan vaan. Ei tätä repu, kun mä oon vähän niinku tuonne Keski-Suomeen päin menossa, niin mulla on tässä tälle... Tossa on noi paperit ja sitten... Sulla on video päällä. Joo. Ihan just in case, jos jotain käy, niin mä tykkään mieluusti silleen sitten, että helppo selittää, jos on jotain esim. Tullut kolaria tai jotain tollasta. Niin... Tuossa on se iso riski, kun ajaa noin lähellä. Joo. Tosiaan kun vasta nyt niin kun kevaria tässä ajan, niin tosiaan niin vähän sillä lailla, että kun nuo nopeudetkin on nyt sillä lailla, että pystyy oikeasti pääsemään jopa tuohon perään kiinni, niin tietenkin toikin on vähän uutta. Kyllä mulla on aika hyvin tuolla kaupungissa, mutta tää on ekoa kertoa, kun mä vedän tietysti niin maantietä, niin tietenkin vähän erilainen. Mä katsoin, että sulla on takki auki. Joo, mulla on tietysti ihan törkeen kuuma, kun mä lähdin aluksi, kun sä tietysti tuossa ruuhkas seisoi aluksi siinä Vantaan kohdalla. Niin, mä olin, että ei mä suolaa ja mä kuolen tähän lämpöön. Et mä joudun pysähtyä jossain Mäntsälässä juomaan varmaan. Ihan. Se on totta, kun lämmin keli, niin pitää juoda aika paljon, kun pyöräillä on liikenteessä. Se on. Meillä on vähän sama juttu, kun meillä on liivit alla. Ja jos on vähän ruuhkaa vielä, niin... Tässä ostaa sellainen reppu varmaan niihin matka-ajoihin, kun tulee kuitenkin itse aika paljon. Kun mä ajoin pompolla aluksi aika tosi paljon matkaa, niin mä sen takia hommasin sitten. Kevari, että paljon järkevämpää pääsee nopeammin. Tässä matkaa jo hommaa sellainen reppu, tiiätkö, missä on ne juoma sellaiset, tiiätkö, se pussi saa sillä heti letku. Voisi juoda ketään matkaa aika jotain vettä. Se olisi muuten hyvä, jos tuossa töissäkin käyttää sitä välillä. Joo, koska oikeasti suu kuivaa tosi nopeasti. Varsinkin kun mulla on tämmönen crossi avokypärä tai tämmönen. Joo. Mä annan sulle nyt kirjallinen huomautus tästä. Joo. Eli ne ei mene mihinkään rekisteriin, mutta lähinnä nyt, että se tulee nyt. Joo. Huomioit sitä jatkossa. Se ei vaikuta millään lailla noihin muu harkkalukista. Ei mihinkään, näin ei tee sitä. Sä saat vaan kopion tästä ja muistot. Pääasia nyt, että jos miettii, kun sä ajat 90, sä ajoi 90 joo. Edellä ajava, niin se menee 25 metriä sekunnissa. Jos miettii, että ainakin se kahden sekkaan välimatka pitäisi olla, niin se on tuossa vauhdissa noin 50 metriä. Okay. Sen verran kannattaisi pitää. Enemmän turvaväliä. Joo, sitä se on. Jos ne jarruttaa, niin sitten... Tietenkin on toinen kanssa, se vähän tulee väliin se fiilis, että pitäisi koittaa yrittää ajaa mahdollisimman nopea sillä, että pysyisi liikenteen mukaan, kun tiedät, tulee se automaattisesti olo, että hei, mä oon täällä tien tukkona, mutta pitäisi olla vaan sille, että mähän oon tässä tien tukkona. Jos se on liian hidas vahti, menkää ohi. Niin, kun motorilla ne pääsee ohi kerran. Ei tarvii siitä, niin... Ei mitään, täällä on ihan hyvä päivä lähteä ajaa tuonne. On, tässä on parisataa kilometriä. Niin joo. Ei ole sellaista. Ei, mä laitoin se on niinku nimeltään Päälejonvaaraa aiheuttava ajotapa, kun ajetaan liian lähellä. Joo. Sitten se nopeus noin 90 ja sitten mä laitoin noin sekunti oli välimatkaa. Mutta joo. Se oli kyllä vähän sen sekunnin alle. Joo. Sakko ei nyt tuu, mutta opetuksena. Okay. Tuohon kohta allekirjoitus tiedoksi annosta. Eli kirjoinen huomautus, liikennerikkomus, se on niinku lievimmät kanssa. Onko sekin niinku rikkomus, jos ajaa liian lähellä sille, että... Se riippuu vähän, jos vähän kovempi vauhti vielä, niin kyllä se menee melkein vaarantamisen puolelle sitten, jossain vaiheessa. Okei, okay. Ei tommoset... Niinku tilannekohtainen on se. No, kun ei ainakaan autokoulussa sanottu mitään, että jos ajaa liian lähellä, että se olisi niinku rikos tai silleen rikettä tälleen näin, mutta sanottiin vaan, että se on tietenkin oman turvallisuuden kannalta vaarallista. On, että... on kyllä. No. Hei, sen verran vaihdetaan vielä kappaleita. Ai. Tää vahingossa otit sen. Ai, sä saat tämän ja mä otan tämän. No. Okei, okay, tehdään. Joo.
Joo. Lähinnä totta kai se peräkärry, niin välttämättä ei se nyt, ehkä se perämoottori siinä vaikka se hajonnut, jos olisi tullut peräajoon. Lähinnä sun turva. Niin mun. Jos sä kaadut tuolta moottoritieltä. Sieltä tulee heti perää tulee. Sieltä tuli 10 autoa sun yli, ja se on varmasti henkittävästi. Mm. Eli sen takia, jos jätää pelivaaraa ja yritän, nyt kun se takki nyt lepatti vähän, niin mä en tiedä miten hyvin sä näet noista peileistä. Kyllä mä aika hyvin näen, kun se on vaan silleen, mun pitää vähän tälleen niinku kattoo, mut mulla on ihan silleenkin hyvä, mä näen, kun mä oon ton Fattiksen vaihon kanssa siihen sitä varten, että alkuperäinen Suzuki Tanko, mikä mulla oli, niin se oli tämmönen. Joo. Niin mä en oikein saanut päätä käännettyä kuin tän verran, mutta nyt mulla on toi Fatti, mä saan käännettyä näin kokonaan. Joo, okei. Se parantaa tosi paljon tota ajoa. Joo, no se on hyvä, se on miellyttävä, kun on leveä tanko. Mm. Se on vähän kuin supermoto. Mulla on nyt tota, on mulla kotona vielä tuolla Jyväskylässä se tohon ne alkuperäiset isot peilit. Joo. Et ne on sitä varten, kun mulla on inssi siellä, niin tota mä pistän ne sit kiinni. Kyllä, ja kyllähän niinku totta kai poliisina täällä, kun ajaa paljon moottoripyöriä itse, niin se on tärkeet, että sä näet taakse. Et hei, toi on nyt muoti juttu, että pitää tuolla sun peilit, mutta tärkein olisi se, että sä tiedät, miten tuolla takana tapahtuu. Jep. Se on. Älä vaan mieti sitä ulkonäköä, vaan sitä turvallisuutta myös. Joo. Mut ei mitään, hei, tää on täällä selvä, pääset jatkaa matkaa tosta ja ei okay. Muuta kuin hyvää matkaa ja joo. Turvallisia kilometrejä. Samoin. Etäisyyttä vaan. Ja hyvää kesää. Joo, kiitos. Moi.